Ollaan Tampereen henkilöratapiha-allianssiin kuuluvalla Erkkilän sillan työmaalla. Viime viikonloppuna raideliikenteen katkossa, totaalikatkon kesto 15 tuntia, nostettiin Erkkilän siltaa noin 1,5 metriä ylöspäin. Työtä oli valmisteltu työmaalla noin 2-3 viikkoa etukäteen. Noston kesto itsessään oli lopulta noin 9 tuntia. Tunkkaus suoritettiin 4 pisteestä nostamalla. Taakan kokonaispaino oli noin 650 tonnia ja nostossa käytettiin hyödyksi teräksisiä pallaustasoja. Sillan nostaminen tehtiin sen takia, jotta sillan alapuolelle pystytään tekemään teräksinen suoja, joka mahdollistaa sitten uuden sillan rakentamisen ja nykyisen sillan purkamisen. Työtellinen rakentamisen jälkeen nykyisen sillan purkaminen tehdään siten, että betoniosat sahataan paloiksi ja nostetaan pois ja nykyisen sillan teräsrakenteet puretaan uudelleen kasattavaksi paloiksi, jotta nykyinen silta pystytään uusio käyttämään muualla. Haastavinta oli muiden töiden yhteensovittaminen ja aina teräspaalujen kanssa maan sisään menemisessä on ongelmana se, että ei välttämättä tiedetä, että mitä siellä tulee vastaan. Työ on lähtenyt hyvin käyntiin ja me on saatu tänne hankkeelle haalittua alan parhaita toimijoita ja yhteisenkin työmaalla on hyvä ja työt on edennyt tähän saakka suunnitellusti.